Hyvää huomenta. Hello, I'm checking out. Aika suunnata Shinkanseniin. Tai no mun pitää ostaa vielä lippu siihen. Mut sit suunnataan Shinkanseniin. Itse asiassa sitä ennen mun pitää aktivoida mun nettiyhteys. Tän mukaan mä tarviin nettiyhteyden, että voin aktivoida mun nettiyhteyden. Oh my days. Mennään takas tonne hostellille. Voiko kun selittää, että miksi tässä lukee, että voi mennä maksimissa 3 tuntia, että mä saan sen aktivoitua. Pienen säätämisen jälkeen nyt on internetyhteys ja junaliput, joten mennään lunastaa tuo junalippu. Siihen pitää lunastaa tosiaan se fyysinen versio siitä. Ja sen avulla päästään vihdoin Shinkanseniin. Mäkin kysyin apua tosta. No, pitää mennä Sannomia Stationille. Et voi lunastaa ton. Mitä ihmettä? Mun pitää mennä toiselle asemalle, että voi lunastaa mun JR-passin. Mitä? Okei, mä en tiedä kuinka sekavaa toi just oli. Mun alkuperäinen suunnitelma oli mennä niillä mun JR-lipuilla suoraan Okayamaan, mutta niitä ei tosiaan voi lunastaa tältä asemalta jostain syystä. Ja mä en tiedä, onko mä ihan tyhmä. Vai mitä mieltä oot, että onko siinä järkeä, että niitä ei voi lunastaa tietyiltä asemilta. Niitä ei lunastaa vaan tietyiltä asemilta, mutta ei niinku kaikilta asemilta. Voitte kertoa, että onko mä tyhmä, onko toi systeemi ihan tyhmä. Nyt me suunnataan Sammoniamiin. Sannomiaan, joo. Ja sieltä pystyy lunastaa sen JR-passin. Ja sit tossa välissä mä ostin kans lipun Shinkanseniin suoraan Hiroshimaan. Mä ajattelin, että on halvempi tehdä sillä lailla, sit peruuttaa se mun alkuperäinen lippu. Mut sit se oli ihan sikakallis. Se oli joku 9000 jeniä, eli joku 60 € tyyli, ihan sikakallis. Niin se JR-passi on worth mennä Sannomiamiin, vaikka nyt maksaa jonkun verran mennä sinne. Niin mä vaan menen sinne. Tunnin, ei ole ihan tunti, joku 40-50 minuuttia menee sinne tästä. Sitten sieltä mä menen. Saatan mennä Okayamiin. Mun menee ne nimet nyt niin sekaan, niin mä oon niin kyllästynyt tähän, mutta sinne saatan mennä, tai mä vaan suoraan Hiroshimaan, katsotaan paljon kello on, kun mä saamun sinne, mutta sieltä pitäisi saada tosiaan se JR-passi Sannomiamista. Joten nyt ollaan oikealla raiteella. Tossa oli niinku kauheasti säätöä. Mä en tiedä, viitinkö mä jättää tuohon, niin kun tää video alkoi, niin heti videon alkuun tämmöstä säätöä ja inhottavaa juttua, mutta mä yritän silti pitää positiivisen mielen. Tää ei pilaa mun reissua tai tätä päivää, siis mun reissua vaikka kuinka paljon, mutta tää ei pilaa tätä päivää. Mennään sinne, haetaan liput ja sit matka jatkuu. Let's go. Nyt ollaan Sannomiassa ja jos täältä en saa lunastettua mun JR-passia, niin musta saattaa hyvinkin tulla Japanin holotusrikollinen. Konnichiwa, do you speak English? I have JR Pass. Yllättäen täällä asemalla toimii niinku ihan moitteettomasti. Et mä en tiedä miten se systeemi on tehty sillä lailla, että noita samoja juttuja ei pysty tekemään toisella asemalla, joka vaikuttaa olevan ihan yhtä iso asema kuin tää asema. Et mä oon vähän hämmentynyt. Se oli niin helppo. Mun piti vaan näyttää sitä, että se oli heti ja täytetään lappu. Ja nyt mä menin hakemaan sitä mun lippua niinku heti, niinku instana. Niin se oli vähän hämmentävää. Tai mä oon niinku tosi... En tiedä, se hämmentävää, vaikka se on vaan outoa, että se systeemi on tehty sillä lailla, että se ei toimi asemalla, joka on niinku, ei siitä asemalta ollut kuin joku 40 minuuttia tähän. Et tosi inhottavaa, että pitää tulla tänne toiselle asemalle ja mun pitää mennä takaisin samaan suuntaan. Kun mä olin suunnitellut mun reissun just sillä lailla, että menen tonne Himejiin ja siitä jatkan matkaa seuraavaan paikkaan, mutta tehdessä oppii ja oppiessa tekee. Nyt mä tiedän jatkossa. Ja nyt tekin tiedätte, että jos te olette tulleet Japaniin, että kannattaa laittaa se JR-passi aktivoitumaan siihen päivään jo muilta asemilta, jolloin te haluatte käyttää sitä. Mä olisin voinut tehdä sillä lailla, että mä olin täällä Sammon niin täällä asemalla, mä olin Kobessa tosiaan, ja tää on Kobe. Niin kun mä olin täällä, mä olin voinut aktivoida sen sillä lailla, että se aktivoituu tänä päivänä, niin mä olisin päässyt suoraan sieltä asemalta mun seuraavaan kohteeseen, mutta ei se haittaa, mä nyt maksoin 6 €, että mä tulin tänne, mun maksaa euro siitä, kun mä palautan ne toiset liput, mitkä mä ostin, niin 7 € plus tunti meni tänne tullessa, että menee tietysti takas jonkun aikaa, mut ei ollut paha. Selvitään nyt se eteenpäin ainakin. Oi että! On kyllä semmonen junamatka tulossa, että kai sitä voisi tästä matkaa-evästä nappaa. Ja oli semmonen huono aamu, niin nyt nostaa meidän aamun moraalia. Kohta päästään luotijunaan, toi ei ollut vielä meidän onneksi. Vähän meni aamu säätäessä, mutta nyt mä oon valmis jättää sen kaiken taakse ja hymyilemään ja hyppäämään uuteen seuraavaan seikkailuun. Meidän luotijuna saapuu noin 5 minuutin päästä. Tästä on tunnin reissu Okayamaa, mikä on aika lyhyt aika ottaen huomioon, kuinka pitkä matka se on, mutta se onkin luotijunan pointti, että se on nopea reissu. Saatiin kaikki ongelmat pois alta, nyt vaan hyvä mieli päälle, hymy huulille ja Okayama kutsuu. Let's go!
Siinä on menossa Tokioon. Miettikää, Tokioonkin pääsee tästä jossain tunnissa vai 2. Ihan hullua. Kohta päästään Shinkanseniin. Bam bam bam. Nopeeseen tahtiin ollaan jo liikenteessä. Eikä tajua, että mä olisin voinut varata ymmärtääkseni ilmaiseksi paikan tuolla asemalla, tällä lipulla. Mut mä tosiaan unohdin siinä vaiheessa, kun mä pääsin tonne asemalle, niin mä olin vailoinen, että mä pääsen junaan. Mut nyt meikä etsii jonkun istumapaikan. Periaatteessa voin istua mihin vaan. Lyhyen matkan junissa koetaan epäsoveliaana syödä. Mut Shinkansenissa se on ihan ok. Nyt testissä voisarvi. Tää on hyviä. Hyvä. Mä katsoin, että oli tunnin matka, mutta oli puoli tuntia. Mä ihmettelin, että miten me ollaan nyt jo perillä. Se oli puolen tunnin reissu. Miettikää, mun meni Himetsistä Kobeen 45 minuuttia. Ja Kobesta Okajamaan Luotingalla puoli tuntia. Tää oli niin kuin tuplasti pidempi vai enemmänkin, niin kuin yli tuplasti pidempi matka. Luotingalla on kyllä crazy, mutta se maksaakin ihan sikan noin liput. Se oli nice, se oli kiva kokemus. Tullaan vielä käyttää tuota uudestaan ja uudestaankin tällä viikolla, mutta niinku yllätyin, kuinka nopea se oli. Mun meni puoli tuntia, toi Kobe Okajaman väli on 140 kilsaa, niin oli ihan sikanopea, mitä ihmettä. Ei niinku yllätä yhtään, että porukka tykkää käyttää, kun toi menee niin nopeasti. Niin jos menisi vaikka lentokentällä, lentokoneella siis, niin pelkkä se check-in ja noin, niin se on jo pidempi kuin toi. Pakko jättää taas matkalaukku tänne varastoon, kun on oppinut siitä, että kerran kannoin, niin oli ihan perseestä koko päivä. Ei nyt ihan kauhea, mutta niinku, se on oikeasti aika rankkaa raahata tuommoista 15 kilon matkalaukkua. Tuntuupa taas hyvältä olla uudessa paikassa, vaikka nämä onkin omalla tavallaan samanlaisia nämä kaupungit, niin silti jokaisessa kaupungissa on eri mahdollisuudet, eri nähtävyydet, eri juttuja tehdä, eri ruokapaikat, niin kaikki on kuitenkin omalla tavallaan erilaista. Vaikka jossain vaiheessa musta alkaa tuntua kyllä siltä, että tai on tuntunut jo rehellisesti sanottuna, että nämä niinku sekoittuu joukkoon. Niinku mä oon nähnyt niin monta temppeliä, mä oon nähnyt niin monta linnaa, mä oon nähnyt niin monta eri ruokapaikkaa. Niinku kaikki nämä alkaa pikkuhiljaa sekoittua niinku mun päässä sekaisin, mutta jokainen uusi nähtävyys on jokainen uusi nähtävyys. Damn. Tuolla näkyy taas seuraava linna. Mitä mieltä olette noista linnoista? Kun mä nyt oon käynyt varmaan joka 3. videolla eri linnassa. Että tavallaan mun päässä ne ainakin sekoittuu niinku keskenään jo omalla tavallaan. Mutta mä en tiedä näistä videoista, että onko niitä nähnyt liikaa noita linnoja. Mä oon tykännyt kyllä käydä niissä, kun on tosi niinku hieno ja upea nähtävyys. Ja on erilaisia jollain tavalla eri paikoissa. Sitten joku kanssa on kysynyt, mä oon nähnyt tämän kysymyksen niinku useamman kerran eri videoissa, että voitko kuvailla tai voitko näyttää sun arkipäiviä. Olisi kiva nähdä vaan niin mitä teet arkena Japanissa. Ja tää on mun arki. Niin en mä oon missään vaiheessa, no itse asiassa viikon ajan olin silloin maaseudulla, niin siellä oli hyvä arkipäivä, niin oikea arkipäivä. Että ei niin tehnyt tavallaan mitään, ei nähnyt nähtävyyksiä, ei mennyt uusiin paikkoihin oikeastaan. Mutta tällä kun mä oon jossain uudessa kaupungissa tai uudessa nähtävyydessä, missä on uusia nähtävyyksiä, niin totta kai mä menen sinne. Enkä vaan istu kotona tai tee tekemättä mitään. Niin kuin mun arkipäivä on just näitä, että mä joka päivä käytännössä teen jotain. Käyn uudissa paikoissa, käyn kokeilemaan ruokia, käyn niin kuin näkemässä näitä nähtävyyksiä. Totta kai, että se on vähän niin kuin tässä vaiheessa vaikea kuvailla semmosia arkipäivän juttuja. Tuolla lukee, että boat rent 800 jeniä. Voiko olla noin halpa? Jos on, mä saatan itse asiassa ottaa tommosen ja mennä polkemaan yksinään. Mä oon tässä linnalla, mutta joo, kattokaas. Tää on niinku ihan erinäköinen, tää on niinku musta linna. On kyllä nätti linna. Mä tykkään eniten tästä, no tähän mennessä, en ole käynyt vielä tuolla linnan sisällä, mutta tykkään tästä niin kuin
luonnossa tässä ympärillä. Tulee semmoinen rauhallinen fiilis. Katsotaan miltä toi näyttää sisältä. Tähän mennessä niinku varmaan parhaimpia linnoja, missä on käynyt. Et on ne muutkin tosi hienoja, mutta jotenkin tää luonto. Ja varmaan kans sekin auttaa, että täällä ei ole ihan täynnä turisteja, kun Osaka Castles oli ihan sikana. Himeji Castles oli ihan sikana. Kaikki on linnat, missä mä oon ollut. Ihan sikan turisteja. Täällä ei näy tyyliin ketään. Täällä on kaikki tuli paikallisia. Ja niitäkin on aika vähän. 400 jeniä, eli vähän yli 2 euroa, mutta mä otan ton 720 jeniä. Sillä pääsee kans sinne puutarhaan. Nyt on kyllä semmoinen dilemma, että en kyllä tiedä mitä tuossa lukee. 뭐예요? 물고기가 이거야? 그러니까 물고기 몸은 물고기, 얼굴은 호랑이래. 호랑이 아니라? Tuolla on vissiin se puutarha, jos oikein ymmärsin. Taisi olla aika high ranking puutarha Japanissa, niin kuin top 3 tyyli, mikä on hullu. Käydään kattoo sitä tämän jälkeen, mutta nyt suunnataan vielä ylemmäs. Tässä on 6 kerrosta. Ei ole ihan yhtä korkea kuin Himeji Castle. Mutta on kyllä siisti, kun tää ei ole ihan täynnä turisteja ja ihmisiä ylipäätään. No niin, testataan miekkoja. Hyvä tietää, kuinka terävät nää on. Ihan mukavan tuntuiset. Mä oon melko varma, että toi isompi on just 2 käden miekka. Tuo isompi painaa alle kilon, tuossa lukeekin. 915 grammaa ja 550 pienempi. Eikä on sniper. Don't move. Enkä tää halataan. Ei varmaan tosta. Aika siisti. Mä en tiedä, nää on varmaan replikoita. Mä en usko, että nää on ihan aitoja alkuperäisiä. Se olisi vissiin crazy, jos olisi alkuperäinen laittaa tohon ihmisten testattavaksi. Who's taller, you or the Shogun? Shogun on 155 cm ja mä oon... Oh no, it's over for me. Tää on oikeesti tosi rento verrattuna noihin muihin linnoihin, kun on ollut niin täynnä turisteja. Tuohon olisi lyhyempi matka, mutta täällä on main gate, niin varmaan paras taktiikka on mennä täältä. Mutta periaatteessa tää on kauempana. Eikö mistä mä tulin? Mä tulin täältä. Mä tulin jostain täältä ja mä tulin täältä. Niin, no ei tää kai oo. Joo, me tehdään niin, että mennään... En tiedä, mennään tästä. Voidaan lähteä tuolta. Joo, eri reitti. Joo. Damn. Miten tää näyttää näin täydelliseltä? Netissä tosiaan lukee Korukuen is ranked as one of Japan's 3 best landscape gardens. Se on taas nyt massiivisia kaloja. Mä en tiedä, onko nää elinympäristönä ihan oikea tälle kalalle. On kaunis kala. Tiesittekö, yksi tommonen kala maksaa jotain 10 000 euroa?
On kyllä ihan massiivinen. Mä aloitin tuolta. Nyt mä oon vasta tossa. Vielä on niinku matkaa ja nähtävää. Let's go! Tuolla on kurki taas. Toinen. Onko se haikara itse asiassa? Kurki on eri. Onko se sama juttu? Haikara joka tapauksessa. Tuo on toinen haikara, minkä mä oon nähnyt nyt Japanissa. Ne alkaa kukkii. Mä veikkaan, tää on vissiin paras kukinta, mitä mä oon tähän mennessä nähnyt. On tosi jännä miten ne kukkii, kun just jossain päin Japania, just Tokiossa osittain ja muuallakin Japanissa totta kai on kukkinut niinku tosi hyvin jo. Mut sit taas jossain päin, vaikka Tokiokin, niin puolet niistä ei oo kukkinut ollenkaan. Niin mä en tiedä miten se just kukinta tapahtuu tarkalleen, että onko se, että niitä kohdellaan hyvin niitä puita ja ne niinku on tämmöisessä puistossa, mistä on tosi hyvät oltavat niillä puilla. Kuulostaa vähän oudolta, mutta kuitenkin. Onko se vaan, että saa tarpeeksi auringonvaloa ja vettä ja niin päin pois, niin että se tapahtuu luonnosta. Huhhuh. Pikkutauko. Joku on unohtanut niiden kameran suojan, linssin suojan ja 5 jeniä. On kyllä harmi, jos joku unohtaa kameran suojan. Se on aina inhottava fiilis. Itelle ei onneksi ole hävinnyt vielä kertaakaan. Miettikää, jos mä varastaisin nämä kaikki kalat, niin mä olisin aika rikas. Ei ne kaikki varmaan ihan 10 000 arvoisia, mutta ne kauneimmat on. Kaunis paikka tää Okayama. Ehdottomasti suosittelen, jos teet just vaikka samalla tavalla kuin minä, että oot Osakassa ja Osakasta oot menossa länteenpäin, niin kannattaa pysähtyä käydä tässä. Ei ollut ollenkaan kaukana tosta juna-asemastakaan, niin helppo käynti, ei mennyt kuin joku 2-3 tuntia. Ja ehdottomasti niin kuin vörtti nähdä, että oli oikeasti kaunein puutarha, missä on ollut koko elämäni aikana, niin kuin helposti kaunein. Siinä olisi kanaraameni. Mites tää olisi varmaan parempi? Joo, tossa on, joo, tässä on kanakeitto. Kanaraameni, kanaraameni on kalliimpaa kuin possuraameni, mutta mä oon niin kyllästynyt possun. Mä en oo niinku possun ihan kauhean suuri fani. Se sanottuna. Niinku se ei vaan niinku oo mun mieleen niin sanotusti. Pekoni on ihan mahtava, mutta kaikki muu ei oikein maistu niin hyvältä kuin vaikka kana. Äsken olisi joku paikka, tossa olisi pelkkää kanaa. Ainakin näyttää jo kanaa ja jotain muuta salaattia. Konnichiwa. Konnichiwa. Can I see the menu? Katsotaan nopea menu ennen kuin mä menen sisään. Mä tein nyt vähän röyhkeästi ja istuin tuohon ravintolaan. Mä katsoin sitä menua. Siinä luki, että 440 jeniä istumisvaraus, niin kuin istumismaksu. Mä en oo ikinä ollut ravintolassa, missä pitää maksaa siitä, että sä oot siellä niin kuin asiakkaana, niin kuin istut siellä. Ja mä en oo maksamassa 3 euroa. Mä en tiedä, onko toi kuin yleinen käytäntö. Koska täällä ei ikinä ole tullut vastaan, en oo ikinä nähnyt Suomessakaan, mutta mä en oo maksamassa 3 euroa siitä, että mä istun siellä ja sitten vielä maksan sitä ruoasta ihan normaalin tapaan. Niin kuin mikä pointti, että mä maksan 3 euroa ihan vaan, että mä oon asiakas, oh my days. Esim. Ihan tässä vieressä on toinen grillauspaikka,
Mä käyn nyt tsekkaa tän, että katsotaan onko täällä istumismaksua. Siis tuollakin oli seating fee. Mä en tiedä mikä keissi. Et molemmissa paikoissa oli seating fee. Katsotaan nopea Googlesta. Does Japanese restaurants have seating fee? Tää mitä Google sanoo. According to Tanik Bukchi, In many Japanese restaurants, particularly izakayas, you may encounter a table charge or a seating fee. Mielenkiintoista. Joo, en kyllä siis. Miten sä maksat 3 euroa siitä, että sä saat olla asiakas? Että tavallaan se 3 euroa ei ole se ongelma, vaan enemmän se ongelma on se periaatekysymys. Niin kun maksan jo ruuasta valmiiksi siitä, että mä oon asiakas ihan normaalin hinnan, niin en mä siihen päälle maksamassa jotain seating feetä. On enemmän periaatekysymys kuin mikään muu. Se oli eka kerta kun mä näin tommosen, ja oli 2 kertaa putkeen. Oi, tuolla on taas lintssuklaata. Viimeksi että saa ilmaisen maistia, ja katsotaan saako tälläkin kertaa. Is it chocolate? Chocolate, yeah. 失礼します。ありがとう、ありがとう。ありがとう。Maistaa. Oishi. Piti äsken esittää, kato vähän, että yllättävää, hain maistiaisen. Mitä? Hello. My old friend. Yhden tommosen mä nappaan. Just menossa laiturille. Melkein myöhästyin. Kello on 2.4. Lähtee kello 2.6. Mä yritin varaa tossa just paikkaa tuolta, mutta mä en oikein tajunnut miten se toimii tarkalleen ja kun loppuu aika, mä en viittinyt riskeeraa, niin mä vaan tulin tähän. Mä nyt yritän saada paikan sieltä non-reserved vaunusta, mutta viimeksi äsken kun mä tulin tänne, niin mä vaan menin sinne reserved vaunuun ja siellä oli niin paljon tyhjiä paikkoja, et en usko, että ketään haittaa, jos mä vien taas yhden niistä. Jotenkin omalla tavallaan tosi siistiä ja hauskaa olla tämmöisessä junassa, mikä menee 160 kilometriä 38 minuutissa. Niin tää matka kestää 38 minuuttia. No mä tässä ajassa edes istuttaa ja syödä mun eväitä. Ei vaan niinku olemaan. Et mä niinku aliarvioin ehdottomasti, kuinka nopea tää on. Et tavallaan tällä, kun mulla on tää viikon voimassa, niin mä oikeesti voisin mennä melkein mihin vaan, niin tosi lyhyessä ajassa, sit hengaa siellä ja samana päivänä mennä toiseen paikkaan. Mä saatankin tehdä noin, jos ollaan rehellisiä, mutta katsotaan. Istuin tämmöiseen vaunuun vaan, niin tää saattaa olla joku VIP-vaunu. Tää näyttää aika isolta ja tilavilta nää istuimet nimittäin, mutta mä vaan sit vaihdan paikkaa. Mut nyt painostettiin vaihtamaan paikkaa. Nyt kun mä katon, niin nää kyllä kaikki muut paikat on sillai ei niin fansejä kuin toi äskeinen vaunu. Mä en kohta oikeesti ehdi syö näitä epäitä, kun mä just kävelin niin monta minuuttia. Maistan nyt tätä vohvelia. Tää on hyvä vohveli. On kyllä jotenkin hullu, kuinka nopea toi oikeesti on. Mä istuin alas ja musta tuntui, että se oli niinku heti perillä. Nyt suunnataan... No se ravintola olisi kiva. Mun tavoite on, että mä kävelen tonne hotellille ja siinä matkalla löytyisi joku kiva ja maukas ravintola. Mä nimittäin on syönyt tänään vaan leivonnaisia, niin oikein ruoka olisi ihan niinku kiva tässä iltaa myöten. Täällä on iso kaupunki, isoja rakennuksia. Okajama taisi olla about Helsingin kokoinen, vähän pienempi kuin Helsinki väkiluvun suhteen. Ja tää taas on niinku tuplasti isompi kuin Helsinki väkiluvun suhteen. Et ihan kiva taas olla isossa. No, itse asiassa Kobe oli iso. En mä siellä niinku... Siellä, missä mä olin välissä? Mä olin siellä Himejissä, niin se väkiluku taisi olla vähemmän. Oliko se enemmän kuin Okajamassa? En mä enää muista, mutta tää on niinku taas ison kaupungin meininkiä. En löytänyt yhtään hyvää mielenkiintoista ruokapaikkaa, niin päätin vaan tulla suoraan tähän hotellille. Tulee ihan mieleen, kun oli lapsi. Olin Ruotsin-risteilyllä ja aina oli pakko saada yläpeti. Hoppaa. Nykyään aikuisena ottaa alapedin, koska se on helpompi. Mihin katos se hauskuus ja ilon tunteet. Ai saapas jalkissa. Löi mun pään tohon, ai että, palohälyttimellä mikä. Mä nyt on tykännyt käyttää näitä kapselihotelleja yllättäen. Alkuun mä ajattelin, että ne on ihan järkyttäviä, että mä en tykkää yhtään niistä.
Mulla oli semmoinen huono kokemus, kun mä olin Budapestissa mun nuoruudessa. Ja sitten mä olin tuolla tämmöisessä hostellissa, missä oli niinku huone ja siellä oli 6 muuta tyyppiä ja siellä oli kerrossänky. Niin se oli ihan sikahuono kokemus, koska sun pitää jakaa semmoinen yhteinen tila jatkuvasti joitakinkaan. Mutta kapselihotelli on tuntunut niin erilaiselta, kun sulla on tää oma tila, oma rauha sentään, vaikka on yhteiset vessat, mutta se ei ole ollut niin paha, läheskään niin paha. Niin mä oon tykännyt ottaa näitä, plus nyt on just turistikausi, ihan sikapaljon turisteja. Ja mä huomasin tossa, kun mä olin Kobessa ja Osakankin hintoja katoin, niin samat paikat, missä mä olin yöpynyt, niin oli nyt 10 tai jopa 20 euroa kalliimpia. Et just sen takia musta tuntuu nyt hyvältä olla vähän aikaa näissä kapselehotelleissa. Ja sitten kun tää turistikausi on lakannut, niin olla taas normaaleissa hotelleissa. Plus nää on ollut, niin kuin näikin on 26-27 euroa. Et ei nää oikeasti ole edes paljon halvempia tällä hetkellä, mutta nää on vähän niin kuin siinä mun budjetissa, niin se on ollut hyvä juttu. Mutta joo, Oli kiva päivä. Onpas huono tyyny, mitä ihmettä. Mutta oli kiva päivä tänään. Näin Okayaman. En oikein Hiroshimaa ehtinyt nähdä, mutta Hiroshima onkin semmonen huikee. En mä sanoisi huikea, mutta sillä on niinku tosi historia, isoa, paksua, syvää, diippiä, pimeätä historiaa. Niin tulee olemaan mielenkiintoista näyttää kohteena ja huomenna mä kuvaan niinku oman videon just tästä Hiroshimasta. Tää nyt oli tämmönen välipäivä, matkustuspäivä ja oli niinku ihan rento päivä, vaikka mä itse asiassa unohdin sen jo, että aamu oli kauhean säätö, mutta se oli niinku ihan, se ei ollut kauhean kivaa, mutta oli niinku hyvä päivä, vaikka aamu alkoi huonosti. Sehän se onkin, että vaikka alkaa huonosti, niin voi se aina päättyä hyvin. Mutta meikä lopettaa tämän videon tähän, niin tää kello on just sen verran, että joku saattaa olla nukkumassa, niin ei piti kauhean pitkään tai äänekkäästi puhua. Joo. Huomenna uusi päivä. Huomenna itse asiassa mulla on niin kivoja tekemisiä. No näette seuraavassa videossa, mä oon aika innoissani niistä nähtävyyksistä, mihin mä oon menossa. Mut uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa mitä vaan. Let's go! MP mun uusi fitti. Aika slay.